Hyvää huomenta. Kello on 12 yli 8. Mä oon justiinsa herännyt, en tiedä näkyykö se mun naamasta ja kuuluu äänestä, mutta ennen kuin ruvetaan mitään enempää kuvailee, niin tätä on aamutoimien aika. Tervetuloa mun päivä. Tosiaan, meikäläisen my day ei ole mikään tyypillinen päivä, aika kiireinen tai useasta syystä ei ole tyypillinen päivä. Mulla on just koulut loppu, tai mä sain kaikki työt palautettua just viime viikolla, niin nyt on vähän erilaiset kujet mielessä. Aika aktiivinen päivä, näette sitten mitä on luvassa, mutta muun muassa on hierontaa ja sitten mennään Simpankaa kuvailee ja sitten vielä ilmalla sitten spikeballia mennään pelaamaan. Että ei ole tyypillisin päivä, mutta ne aamurutiinit, mitkä äsken näitte, niin ne on aika lailla joka päivä samat. Joskus mä tykkään, jos mä oon nälkäinen, niin syön aamupalaa, keittelen pari kananmunaa ja syön vähän runsaamman aamupala, vihreitä teetä ja vettä ja sit vähän office hommia. Tietsikliittyjä tehty. Nyt te lähdetään pyörällä kohti hierontaa. Mulla on vähän ollut ongelmia tuolla vasemmassa nivusessa. Katsotaan, jos hienolla vähän saisi selville, että mitä siellä oikein on ja muuta. Ehkä sai vähän korjattuukin. Mut se on just niin, että kun täältä on kireellä, täältä on kireellä, että se niinku saa tuosta ympäriltä noita. Vähän vielä kiusataan tuolta. Se on kipeämpi kuin toinen. Niin joo. Ai saake. No niin, hieronnassa käyty. Kesti jonkun 1,5 tuntia ja ai että kun on hyvä fiilis. Se oli kivuliasta, mutta tekee kyllä varmasti hyvää. Kohta pitäis pyöräillä kotiin. Joku reilu 20 minuuttia pyöräilyä. Katsotaan, onko jaloissa enää voimaa. Sitten vähän ruokaa. Nyt on päivä saatu hyvän starttiin. Tästä jatketaan. Hieronnasta saavuttu. Tuolla on ihan jäätävän kuuma. Jäätävän kuuma? Onko tämä sana? Joka tapauksessa piti vähän vaihtaa vaatteita. Ja nyt on aika tehdä lounasta. Ja tänään meillä on jasminriisiä, kanaa ja vähän vihanneksia. Todella yksinkertaista, meikä tykkää yksinkertaisesta. Let's get to it. Näette varmaan lopputuloksen. No niin, nyt olisi lounas aika vähän myöhäiseksi menee. Kello on nytte 2. Usein mä syön lounaa joskus 12 aikaa suunnilleen. Mä ajattelin tulla tänne terassille syömään. Ulkona on niin hieno sää, siellä on vähän remonttia, mutta 22 astetta ja aurinko paistaa pilvettömältä taivaalta. Niin ajattelin näissä maisemissa syödä. Toki ajattelin saman aikaan katsoa Netflixiä mun koneelta. Last Chance You Netflixistä. Ja tässä on lopputulos. Siellä on vähän kanaa, riisiä, vihanneksia. Niin niillä pärjää sitten jonkin aikaa. Tämän jälkeen Simppa tulee hakemaan mut täältä. Ja mennään sitten salille kuvaamaan. Varmaan joku päivä selviää vähän mitä, mutta aika siistiä matskua tulossa, mutta joo, nyt on mun lounasaika. Tuossa syöty on otettu pieni ruokatauko, Simppa tulee kohta mut hakee salille menoksi. Go! No, morjesta! Hello! Vähän kiire! No vähän on kiire. Vitsi. Mitä ei? Ei mitään. Varaa se kisailut vedettyy. Noni. Täällä on näin kuvaukset käynnissä.
penkkitutoriaalia on siis tulossa YouTubeen. Simppa asettelee kameraa, Simppa tänään penkkaa joku 100 toistoa ainakin. Ja mä oon täällä kameroiden kanssa liikkumassa. No niin, taas vähän tilannepäivitystä, eli salikuvaukset Simpan kanssa tehty studiolla. Ja nytten Nalkalan kentällä. Itse asiassa siinä välissä käytiin ottaa kans IGC:n kuva. Laitetaan vaikka tähän näin, että mikä kuva otettiin. Ja nytten meillä on vielä 1,5 tuntia aikaa treenata vähän omaa tatsia spaikkiin. Simppa askartelee tuolla vähän meidän mattoa valmiiksi. Ja harvinainen näky Simppa askartelemassa. Nauttikaa ihmiset. 1,5 tunnin päästä alkaa spaikki. Kello on nyt. No itse asiassa 20 minuuttia, 20:06. 6:00 tänne tulee porukkaa ja sitten lähtee pelit käyntiin. 20 astetta lämmintä, sama aste, sama luvattu huomiselle. Ihan huikea päivä ollut tähän asti. Vielä odotellaan vähän, että päästään pelailemaan. Laitetaan siitä vähän highlightseja ja pätkiä. Innolla odotetaan. Toivottavasti päästään Simpakaan pelaamaan vähän kaksistaan, niin röökitetään kaikki. Hyvät pelit, mutta Simppa, videolta näkyy, että sä ainakin omistaudut noihin palloihin. Joo. Vähän pari kylkiluuta rusahti tai jotain. No ei sentäs, mutta joku lihas meni ihan jumiin siinä pahimmassa selältöön menossa. Niin kun, mä en saanut tossa vikaspeissä niin aloituksia kierrettyä, sattuu niin paljon. Hengitys on vähän heikko, sattuu niin paljon tonne selkään. Toivotaan, ettei mitään pahaa. Mutta... Tää on tätä kilpaurheilua, kun vanhaks tulee, niin... Alkaa paikat rusahtelemaan. Se on kun venyttely tänään kotona ja kaikkea, niin me ollaan perjantai-viikkokisoihin taas mäkissä. Niin. Sä et noita buranoita eikä harrasta? En, nyt mä en harrasta. Käymme ihan sisulla mennään. Näihin kuviin näihin tunnemme. No niin, suihkussa käyty ja mudat kaikista heittäytymisestä ja pelaamisista pesty. Nyt on putipuhdas olo. Nyt olisi iltapalan vuoro. Siellä luultavasti on. Puuroa tarjolla ja vähän karkkia, kun ollaan poltettu niin hyvin kaloreitakin tänään, niin saa vähän nauttia. Huikea päivä takana, pitkä, mutta todella aktiivinen ja hyvä. Ei mikään tyypillisin päivä, mutta mä nautin tästä, että saa tehdä brightsidesia ja saa pelata spikeballia, olla tekemissä koko ajan, liikkumassa ja kaikkea.
Huomenna on sitten uusi päivä, katsotaan mitä keksitään, mutta meikäläisen My Day loppuu tähän näin. Kiitos, että olet jaksanut katsoa tähänkin asti. Ja pistähän kanava tilaukseen ja pistä kommenttia ja peukkua pystyyn. Meikäläinen kiittää ja kuittaa ja hyvää yötä ja moi moi!